Nyt, moi! Terve! Erikoisvieras, uusi kivi. Meitä on nyt tänään 3. Joten Antti vetää nyt eteenpäin. Meistä nuorin tulee nyt mukaan taas. Hei Kimi-Mia! Nyt mä näytän. Nyt lähtee. Saa pitää myös puhelin tittekkiä kädessä. Ai niin, vai kumpi se oli? Nyt se on sä. Tästä tulee ehkä 10 videon jakso. Ai 10 videoja? Ei kun 10 minuutin, oho, se sekaantuu jo nää kaikki. Eikö tää mun jalka tossa vähän? Haluut sä, että sä pidät tätä kädessä? Mä vedän seuraavan puolun. Joo, mun mielestä paras vedä päkkäriin. Mä oon toisiksi. Et oje. Olen. Et oo. Olenhan. Koska sä oot osaa 4 eri tyyliä. Ei se niistä oo. Se johtuu vaan siitä yhdestä. Elikkä musan jaloilta. No niin, katos minua. Haluut sä pitää tätä kädessä? En. Okay. Hei, mä sen. Koira voltti. Anna, vähän tää. Ai niin. Mennään tää. Kekkepukkeriin. Tää on vasta 1 minuutin. Onks seuraavaksi mun puki vai sun? Sun. Mitä? Sun. Jes. Saan kuvata. Ok. Mä seuraan. Laitan tästäkin. Katsokaa tätä. Katsojat siellä. Ketkä eivät ikinä sukkua. Ei toi nähnyt. Toi näyttää. Uppon kanssa. Muistakaa tilata tää video. Tai siis niinku. Koko kanava. Kaikki video. Muistakaa tilata. Tää on niin hyvä. Vedäs nyt se temppu. Oppa kanssa. Oh, tehdään PMX-video. Ollaan tehty jo yksi. Mut tehdään toinen, et minä on mukana. No. Kun mullakin on PMX. No, onks se uusi? Oho, anteeksi Niko. Mä vedän uusiksi. Joo, Niko saa uusiksi. Niko Pellikki. Oota. Ei ole mikään Niko Pellikki. Niko Pellikki. Koska mä oon ollut jo erikoisvieras. Oi, iso pommi. Oliko se niin? Mikä temppu? No. Itteeks työs osaa? No osaa paremmin kuin sinä. Osaa kun tyttöjen korukin tehdä. No ei vaan se kokeilun. Vittu toi näyttää eikä. Oho, anteeksi. Justi. Tää vois kestää 3 minuuttia. Jotain 24 sekkaa. 25, 26 jotain. Kato mitä tässä lukee. Kato nyt mitä tässä lukee. Justimu. Justimus. Mitä sä tonkin oot tehnyt? No niin, mitä mun... Ai niin. Se sama mikä Antti kolla. Hei varkaa, Kimi vetää kyykkypäkkärin. Mäkin osaan kyykkypäkkärin. Mä voin vaikka näyttää. No toinen näkyy. Mennyt kattokkaa nyt moikka. Ei nyt on mä. Ottakaa. Suoraan tukaan. Ottakaa. Mun pitäis kuvata. Ei kun Kimi, Antti kuvaa, Antti on. No mä niin Kimi. Niin Kimi. Sä kuvat kukeva tällä. Taivaaseen. Onks niinku kiva päästä voutuppiin? Tekkaa meikä! Ota märkä! Hei mene sä tohon tälleen, mä vedän sen käsijoutin. Et. Vedä sä mun. Tää meidän temppu. Kimi vähän tonne päin. Etkö mä taas murruta? Hei! Tää meidän temppu. No niin. Mä pidän tätä tittikädessä. Se on kivaa pitää. Nyt lähtee semmonen kunnon semmonen tyhmä. Päkkäri! Naisten mies Kimi. Niinku mä en ehtinyt tehdä sulle sitä Super BMX. Mun piti tehdä koko ajan läksyt. Tää